No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Tilanne on nyt seuraavanlainen. Setämiehet on haastettu Heinolan tietoviisaskilpailuun. Ja tunnetusti mehän ei peräännytä mistään haasteista. Joten tänään nyt sitten. Me mietittiin tuossa aluksi Mikan kanssa, että meillähän on nyt sitten, jos sattuisi käymään sellainen ihme, että kysymykset ei ole ollenkaan meidän tiedon alaisuudessa, niin meillä olisi joku selitys, mutta Antti on kyllä niin pitkä. Antti heikentäisi tätä. Se on niin, niin kuin tietämätön kaikesta, että ei se oikein käy selitykseksi. Perätommolla ponnistajat on kilpailevan joukkueen nimi. Joo, ja hehän ovat he on kymmenkertaisia Heinolan tietoviisaina. Voittaneet joka vuosi, kun on järjestetty. On. Tosiaan heidän kaverithan on koonnut nämä kysymykset. Kuulostaa reilulta. Joo. Ja Mitäs tässä nyt enempää? Enää selitä. Kuinka monta tilaajaa enemmän on Jesse Eats-kanavalla kuin setämiehillä? A. 119 200. B. 122 200. C. 125 200. Tämä pienelle alueelle on laitettu. Se on vähän se luku, mitä ne vaan koko ajan pitää. Aina keskellä. Aina. Mä tiedän milloin tämä kysymys on tehty. Me ollaan saatu viime päivänä monta kymmentä. Tämä meni tähän tilaajaan. Ootas nyt. Tää on kans joku YouTube-kanava, tää Jesse itse. Joo. Mitäs siellä tehdään? Se on semmosen nuoren heinolalaisen mielenterveyskuntoutujan niin kuin sitä ala- ja ylämäki. Enemmäksi se alamäkeä. Okei. Alamäkeä. No sehän on B. Se on A. Se on A. Oikea vastaus on B. Joo. Mistä te tiesitte? Mä seurataan Jesse itse, ei sitä. Montako katselukertaa katsotuimmalla Jesse Eats-videolla on? A 1,2 miljoonaa, B 1,4 miljoonaa, C 1,6 miljoonaa. Tää me tiedetään. Se on vähintään. Tiedetään. Mikä video se on? Se on se yksi hampurilasvideo. Oikea vastaus on C. Joo. Ja vielä. Eikö meidän vastaus? Sanokaa tämä A. Ja vastaus on C. No niin. No niin. Tulihan tästä kiloa. Kuka se seuraakaan Jesse sanoo? Oikein. Kuinka painava oli Jessen ja Henrin liikuttama kassakaappi? A. 700, B. 900, C. 1100. No ilmeisesti ollaan jääty vauvasukavaran nauhalle sieltä kuitenkin. Tää ei kuitenkaan kerro, että kuka Jesse ja kuka Henri. Niin. Joo. Tästähän ei silloin tullut tuomio. Nyt tulee. Mitä mieltä sä Henri oot ite, että onko sulla mitään aavistus tästä? On mulla aavistus, mutta en mä varmaan. Joo. Tässä ei ole 10 kysymystä näköjään. Mm. Et jokainen virhe maksaa. Niin maksaa, se on vaikea se kirja kiinni. Enää. Joo. Se 1100. Ei, kyllä se on B. Se on B. Mä en se painanut mitään. Kuinka monta tilaajaa eniten tilattulla yksityisen henkilön kanavalla on? A 130 miljoonaa, B 134 miljoonaa, C 138 miljoonaa. Mutta mikä on? Ei mitään. Onko se toi Mr. Beast? Ei, kun nyt mä tiedän mitä se on. Ei tää ei ole mies. Onko se vielä niinku suuri? Vastatkaa A, niin se on oikein. Ei. Ei jo. On. Se on jompikumpi, se on B tai se on kummis. Mitä te laitoitte? Me laitettiin yksi noista kolmesta vaihtoehdosta. Meillä on B. B on oikein. No mutta kenen se? Onko se PewDiePie vai sitten toi? Älä nyt mene asioiden edelle. Se on seuraava kysymys. Kuka on tämä
Kuka ei, se on tämä tubettaja, kellä on eniten tilaajia? En mietä mun mitään käsitystä. Se on ainoa. Se on jotakin. Mikäs tuo dihtyviä on? Se mitä teillä on? Mä haluan sen verran sanoa, että me seistään ihan koko joukkueen tämän vastaan. Joo. Kerropa jo, mikä on tämä vastaus. Mika Häkki. No niin, se näyttää. Ei lukee PewDiePie. Ei, se on Mr. Beast. Vittu! Se oli sinun vika. Kiitos. Mr. Beast, mitäs tekee? No se tekee niitä, se antaa kaikille aina miljoonaa ja sit ihmiset kaikille. No tekee niitä ihan helvetin. En toha epäreilu, ei toha lasketa. Ei niin. Mikä on vanhin voimassa oleva yleisurheilu? Tämä pitäis tietää. Tämä tietää. No niin, kyllä. Onkohan se joku sellainen, tiedätkö, mitä ei enää tee? Joku olympiapainon heitto tai joku tässä. Niin. Olympiapainon heitto. Niin. Tiedätkö, että onko tätä lajia vielä harjoitellaan tai niin kuin kisaillaan tässä lajissa? Joo. Joo, eli joo. Minä! Mä veikkaan, että onko mustavalkoiseen aikaa tehty? Ei. Ei? Ei. Se olisi joku semmoinen sopa. No ei se nyt ole mitään mustavalkoista aikaa. Oli. No eikä ole. Niin mikä on mustavalkoista aikaa? No sinne 50-luvulle asti. No joo, ei. Onko DDR:n aikaiset ne naisten ennätykset, onko ne pyyhitty pois? Mä en tiedä. No voidaan me laittaa se, minkä sä sanoit. Niin, mutta sit sä syytät. En mä, siis tää on kuitenkin suht leikkimielinen kisa. Onko? On. Ei. No mutta, joo. No niin, ihan vastatkaa työtä. No. Naisten kuolentyöt. Miesten keis. Naisten 800 metriä. Vittu. Se olisi ollut. Miesten keihän se on 2004. Eikä ole. Se edes. 9848. Mutta eikö se ole 90-luvun puolella? Ei kai se. 97. Se oli vielä vittu 2004kin. Miltä vuodelta on 800? Täällä ei saa kirjoa. Voisi olla 98. Miltä vuodelta on 83? Mikä? 83. 4 vuotta. Niin eli DDR. Niin. Kuulan tuota, jos 800. Nopeasti juon. Ei me hyvin. Mikä se tilanne tällä hetkellä? Meillä on kaksi pistettä. Sama. Ja teillä on kaksi. 2-2 on peli. Vaikea kisa. Niin. Vaikka on kuitenkin tavallaan niin kuin, sieltä, mistä pitäisi tietää. Niin. Kuinka monta katselukertaa sitä mietit kanavalla on yhteyttä? Mutta ei nyt tää... Miksi tässä on tällaisia kysymyksiä? Koska nyt kaikki katsojat siellä luulee, että tää on tehty meille tää visa. Mä katson nyt. Luulee. Niin. Koska se on se hyvä, että pärjättäisiin. A 7,8 miljoonaa, B 8,5 miljoonaa, C 9,1 miljoonaa. Jos tässä ei olisi ollut noita vaihtoehtoja, mulla olisi ollut mitään. Ei mitään. Olisi mullakin mennyt varmaan miljoonalla väärin, jos mä en olisi tarkastaa. Vähän sama kuin sun pankkitili saa. Välillä miljoonaa vielä. Eikö siellä ollutkaan miljoonaa? Kyllä me tää tiedetään. On semmoinen päättely, että tuossa on oikein. Niin... Oletko vastattu? Ollaan, me vastattu. Se on. Ei se oo. Meillä menee 10 miljoonaa ihan tässä. Ei teillä niin muutaman hyvin. Kuukauden sisään menee rikki. Meillä on 9,1 miljoonaa näin. Joo. Johetaan. Mentiin muuten johtoon. Kivat kysymykset. Monta kertaa. Kiitos vaan. Seuraavaksi Henrin toinen nimi. Monta kertaa itse katsonut teon vielä. Siis sullahan eikö sulla jatkuvasti pyöri? Joo. Ja työpaikka liian tämän viikolla pyöri. Joo. Joo. Siinä se 8,5 miljoonaa oli sinun näyttelijänä. Millä suomenkielisellä kanavalla on eniten tilaajia YouTubessa? Tää onkin. Niin, mutta tarkoittaako tää niinku... Tää on suomen kielisellä. Tässä ei ole nyt ne kaiken maailman paketin aukasia. Selität sen sitten vastaan. Teilläkö on siis ihan varma vastaus? Ei. Sä oot eventtiä, kun sä oot niin vanha. Meillä on Roni Back. Joo, meillä on Roni Back. Ei kyllä. Meillä on Niko ja Saku.
Lakko. Vittu, se olisi pitänyt. Olisi pitänyt tietää. Mikä se on? No se on vähän sama kuin se rodinpäin. Se on sama kuin sä oot töissä, ei tee mitään, niin se on se. Se on niin lakko. Okay. Kuka legendaarinen Halo on ikuisettu YouTubeen tiedellytysvideolle ja missä tämä on? Nyt et tarvii apuja, täysin tiedät itekin. Ja tämän jälkeen se on 4. Pitääkö tehdä laittaa ton kadun nimi vai? Että kaikki pitää olla oikein. Niin. Okei. Okay. Ja siis henkilön varmaan etu- ja sukunimikin. Ja toinen nimi. Totta kai. Niin, joo. Eiköhän me kaikki tiedetä. En mä tiedä. Vastatkaa tuo Eetu. Mitä tuolla on mietitty tuo kysyjän päässä? Juha, mikä on meidän vastaus? Meidän vastaus on Viitikainen Pirkkapaari Ristuksessa. Meillä lukee kans täällä Viitikainen sitten Pirkkapaari, sitten Esso. Sen. On molemmat on ollut. Menikö viimeiseen kysymykseen? Ollaan yksi perässä. Ollaan yksi perä. Minä vuonna heinolalainen jalkapalloseura Union Plaani on perustettu. Mehän on niin katsottu video. Niin ollaan. Etkö se pelannutkin? On pelannut, pelattu. Kyllä, haitetaanko me tuolla? En mä sano noin, jos se onkin väärin. Tai onko se niin ollaan? Eikös Heikki meidän ole ollut sitä perustamassa? Eihän Heikki ole tohon aikaan ollut vasta kuin 3 hiljaa. Heikko muistaa, että niiden logos on Sins jotain, kun se muistaa sen. Mun täytyy muistaa sen. Kirjoita se vaan. Se on aika lähellä. Se on lähellä, mutta mä sanoisin yhden lisää. Yksi lisää. Noniin. Onpahan sit syyllistä. Joo, onpahan. Vastatkaa teille sen. Meillä... 2012. 2013. 2013. Eikö se ole mitään bonuskysymyksiä? Voi vielä bonuskysymyksiä keksiä. No niin, sitähän minä. No niin, no niin. Tämä on hyvä mieli. Nämä yritti jo täältä käteen. Miksi juuri teille? Bonuskysymyksiä. Kuinka monta suomalaista keihäänheittäjää on heittänyt yli 90 metriä? Ja mitkä nämä keihäänheittäjän nimet ovat? Nykymallilla. Kaikilla malleilla. Kaikilla malleilla. Kaikilla malleilla. Tätihän kaiken keihäänheittoon. Eikö sä ole Henry entinen keihäänheittoon? Olen. Sovitaanko, että vääristä nimistä tulee sitten miinusta? Joo, joo. Minun puolesta joo. Joo, koska se sitten muutenhan tähän voisi listata joo, niitä. Ei, onkin tää keihäänheittotieteen. Pistetäänkö metrit tähän? On, on varmasti. On. Tuleeko metreistä lisäpiste? Ei. Onko tää vielä nykykeihää vai vanha? Kaikilla mahdollisilla. Sitä mä mietin kaikilla malleilla. Kimmakin on toki ollut 8-7. Tapio Rauha. Niin, heti se on sitä aikaa, kun heitettiin kahden yhteistyössä. Niin. Niin mä päätän, että mikä kestää. Niin. Ei, tää on siltikin väärin. Ei te laita tuolla. En mä tiedä. Älä kerro vielä pyhyyttä. Monta teillä on? Niin meidän pitäisi olla sama määrä niissä vastauksissa. Kaksi. Onhan teillä nyt 3. Ei ole 2. No niin. Joo, katsotaan nyt mitä kaikilla sitten. Me ei siis saada 2 miljoonaa, niin se saatte 3. On onnettu. Monta on se on yhteismäärä. 4 on yhteensä heittänyt. Ne ovat Kimmo Kinnunen. Vittu! Seppo Räty. Vittu! No niin. Tero Pitkämäki. Joo. Aki Parviainen. 3 pistettä. Me lukee 2 kertaa tää Seppo Räty, eikö se siitä saa 4 pistettä? Ei saa. Seppo on. Vittu kun ei Seppo, ei vaan hyvää lapua. Me lukee 2 kertaa Seppo Räty. Seppo saa jotain mikä ei sopi meille. Etkö saa selvää tosta mitä lukee tossa? No kato mitä lukee. Meillä on 3 oikeita vastaa. 3-3. Toihan Kimmo Kinnunen. Te ootte ensin miettinyt, ketä keihäittelyt tiedätte, sit pyyhitte ne pois mitään. Ei, mä haluaisin teille hyvän mielen. Molemmat on samaa. Voitettiin! Nyt on pelitaso. Lisäkysymys. Eikä ollut muuten mikään leikkimielinen. Ei ollut leikkimielinen, vaan tässä ratkaisti Heinolan tietoviisas. Ai nyt se ratkaisi. Kyllä, ja tää on ikuinen voitto. Eikö tähän nyt joku twisti vielä kerran? Besser Visser! Te pääsitte kerran. Te saitte niinku vähän tuen mahdollisuuden. Kiitos Jyrki Otilalle kysymyksistä. Kiitos sinulle, kun katsoitte video. Hyvää vappua. Yes. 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 Yes.